No niin. Täällä X-Boom R332. Semmonen asia, että mistä pelistä mä teen videon. Laittakaa kommenttia, niin mä teen. Mut mä teen ainakin MV3, Black Ops 2, kaikkea Trickshotteja ja kaikkea tämmösiä, mitä nyt tulee, ja Minecraftista, Amnesiasta ja kaikista tämmöisistä. No, nyt kyllä mä teen semmosia, niin mä teen sitten ekaan, mikä video nyt tuleekaan, niin se on varmaan Minecraft tai joku Amnesia tai Slender video. En mä vielä tiedä, minkä ne tekis, mut